Moi! Mä aion kuvata tänään tällaisen siis esittelyvideon. Eli mä esittelen tässä kanin tarvikkeet ja sitten kun me tultiin Turkista. Mikä päivä se nyt oli? No kuitenkin. Anyway. Niin nyt mä esittelen ne. Mä aloitan näistä kanin tarvikkeista. Eli ekana on tällainen lapio, jolla niinku aina otetaan jos on vähän jossain jotain, niin sit tällä näin otetaan silleen jännästi. Ja joo. Sitten on kynsisakset. Ne on oikeesti koirien, mutta kato kun meillä on ollut koira, mutta se jouduttiin myymään, koska meillä tuli pikkuveli silloin ja se olisi niin pilli se koira. Niin meille jäi nämä siltä. Niin me käytetään näitä nyt 2 kanin kynsisaksia. Ja viimeinen on paljaat. Mä en tiedä, miksi me ostettiin pinkit. Mutta siis meillä on tyttö- ja poikakani. Nämä on niiden yhteiset. Meidän pitäisi ostaa toiset, mutta ei ole rahaa. Mun olisi pitänyt tehdä tästä videosta toi Shopify haaste, mutta meillä ei ollut vaahtokarkkeja, niin ei voitu tehdä. Jopa kuvaa muuten leikkimökissä. Sitten mä näytän nyt mun turkinostokset. Eli nyt ekaksi on tällaiset aidot, no mä en tiedä onko ne aidot, mutta tällaiset Ray-Banit. Ja nämä on todella hyvät päähän, mutta näissä vähän heiluu nämä sangat. Mutta ei se haittaa. Sitten on Oveolippis. Ja mä voin tämän videon lopussa näyttää niinku meidän kanit. Ja niin tällainen Oveolippis. Mä en tiedä miltä tää näyttää tässä, mutta tää on oranssikeltainen, tällainen kirkkaan värinen. Tää on vähän jo likainen tästä lipasta. Tällainen. Joo. Sitten mä ostin sieltä yhdestä kaupasta tällaisen ristipaidan. Mä en tiedä, onko tää nyt aivan puruissa, kun tää tippuu tohon mun taakse, kun siellä on purua aivan lattialla. Mitä siiltää joskus. Eli tällainen ristipaita. Niin. Sori jos kuuluu tosiaan ääniä, koska Helmi ja Werneri on vettä. Ja sitten, nämä on kultaisia nämä niitit tässä. Nämä on tällaisia niittejä, kuten näette. Ja sitten seuraavana on viuhka. Ai niin joo. Mä en sanonut näitä hintoja. Me saatiin tää tingittyä, kun me ostettiin 2 yhtä aikaa. Niin nää oli 20 liiraa yhteensä. Mut jos taas niinku ollut yksin, niin taas ollut 15 liiraa. Ja sitten nää oli 5 liiraa. Joo. 5 liiraa, joo. Ja sitten seuraava on viuhka. Tää oli kans 5 liiraa yhdestä kaupasta. Tässä on tällaisia siistejä kukkia. Joo. Sitten seuraava. Ja tää oli 15 liiraa 1 paita. Mun sisko osti 6 paitaa yhteensä. No niin. Sitten mulla on tällainen pyyhe, jossa lukee Shidi. Oho, väärinpäin. Tällainen ja siinä lukee Shidi. Ja tää on tällainen ihanan turkoosi. Tää on tällainen vihreä. Ja mä näytän tässä videon lopussa kanit. Joo. Tää on tällainen ihana pyyhe. Tässä on niinku raunioiden kuva ja sitten tässä lukee Manavgat ja sitten tässä on auringon kuva. Sitten
Oho, peili kaatu. Mutta joo siis. Sori jos kuuluu tosiaan ääniä, kun meillä on vieraita yökylässä. Niin ehkä siksi. Ja me käytetään tällaista lapioa. Tää on vähän likainen, mutta tällä putsataan niinku häkkeä. Werneri! Joo. Ja okei, mä nyt näytän ne kanit. Oottakaa, kun mä käyn hakemassa ne. Okei. Okei. Eli ensimmäinen kani. Voi vitsi, kun toi peili kaatuilee. Säikätän kakkapeili. Voi Jeesus. Noniin. Eli no odotan nyt. Oota. Noniin. Ensimmäinen kani on Werneri. Nyt se uskaltaa näyttäytyä. Tällainen pitkäkarvainen ihanuus. Au, ratukista. Meneekö takaisin häkkiin? Meneekö? Tällainen, tää on poikakani ja tää on, onks tää nyt 3? Joo, 3-vuotias ja en tiedä, saaks mä näyttää helmen. No mä näytän sen tuolla kameralla sitten lopuksi. Mut oottakaa mä vietän. Oho. Mä näytän nyt tän helmen. Ja se on tosiaan niinku niinku paljon sellaista. Mutta mä näytän sen nyt. Se on tollanen. Sepakaini. Helmi, kato tänne. Ja toi on todellakin kääpiökani. Ei mulla tässä mitään muuta oo. Joten moikka!